siitä kun maaliskuussa, anteeksi huhtikuussa oltiin edellisen kerran lavalla esittelemässä nämä herrat, niin mehän lähdettiin samana päivänä välittömästi siitä vieromaille koulutukseen. Ollaan koulutettu meidän väkeä. Me ollaan oltu kuinka monta, 4 vai 5 lähijaksoa jo vieromaille. 5 lähijaksoa. Ja kaverit ovat ensimmäinen päivä 8 työnsä. Me ollaan käyty kaikki seurat, tänään on viimeinen käynti, me ollaan käyty kaikki seurat niin sanotulla työpaikkakäynnillä, eli jokaisen kaverin kanssa, hänen työnantajansa, seurajohdon kanssa on käyty päivän palaveri, jossa käydään läpi se kaverin sen hetkinen toimenkuva, kaikki kehitystarpeet ynnä muut sellaiset. Kaverit on todellakin aloittanut työnsä ja on todellakin täydellä vauhdilla tällä hetkellä mennään, eli mä otin piruttaa lukuja, niin meillä on tällä hetkellä verkossa 569 joukkuetta, yli 8000 pelaajaa näillä 25 kaverilla, eli hyvä meininki päällä.